EABltä tänään ensimmäisen vuosipuoliskon numerot. Positiivisen tulosvuorotuksen jälkeen oli aika hyvin tiedossa, mitä teiltä tulee. Teidän tulosparannus jatkuu. Voisi sanoa, että teidän tulosparannus on nyt virallisesti toteutettu. Miten tyytyväinen saat itse H1-numeroihin ja miten teillä meni H1? No, H1 meni hyvin. En uskalla sanoa, että olisi mennyt erinomaisesti, koska meitä auttoi tietenkin positiivinen pääomamarkkina ja osakemarkkinoiden nousu, mutta pystyttiin hyvin tuomaan kaksi uutta pääomarahastoa markkinoille, pystyttiin kasvattamaan meidän asiakasvaroja ja pystyttiin pitämään kustannukset sillä tasolla, kun oltiin ajateltu. Että kyllä mä kokonaisuutena on kuitenkin tyytyväinen siihen, mutta aina voidaan tehdä vielä parempi suoritus. Palkkioiden jakauma. Te raportoitte, että jatkuvien palkkioiden osuus on noin 80%. Se on jatkanut edelleen nousuaan. Onko se tyytyväinen tuohon tasoon ja ylipäänsä teidän palkkioiden jakaumaa, miltä se näyttää tällä hetkellä? Nyt tämä vuosi on semmoinen vuosi, että meillä ei ole odotettavissa mitään isoja tuottopalkkioita. Se on ehkä ensin yksi huomio. Ja kyllä se on lähellä sitä tasoa, joka on niin kuin meidän tavoite varmasti se jatkuvien palkkion suhteen. Ehkä vielä tärkeämpää on kuitenkin meidän strategiassa se, että niistä jatkuvista palkkioista yhä suurempi osa tulisi pääomarahastotuotteista, jotka sitten on vähän vähemmän herkkiä esimerkiksi osakemarkkinoiden vaihtelulle. Et ehkä jos summaa, niin nyt me ollaan siellä vähän yli 80%. Ja kyllä varmaan halutaan päästä sinne 85-90% väliin niissä jatkuvissa palkkioissa, mutta kasvattaa sitä pääomarahastojen osuutta niistä jatkuvista palkkioista. Palataan pääomarahastoihin pikkusen myöhemmin, mutta palataan vielä tuloskäänteeseen pikkusen. Nyt se tuloskäänne on toteutettu, sitä nyt on jatkunut jo täysi vuosi. Mutta edelleen, jos katsotaan teidän kannattavuutta, niin faktahan on se, että onhan teidän kannattavuus absoluuttisesti sekä suhteellisesti edelleen hyvin vaatimattomalla tasolla. Ja se on myös selvästi alle, mitä te olette itse indikoinut, mitä te itse tavoittelette. Niin mitä pitää tapahtua, että se kannattavuus ottaa sen tasoloikan sinne seuraavalle tasolle? No, meidän pitää jatkaa kasvua. Se on varmasti se ainoa keino. Ja se liittyy tietenkin siihen, että tähän liiketoimintaan liittyy joku absoluuttinen minimimäärä tiettyjä kiinteitä kuluja, jolla meillä tavallaan voidaan ylipäänsä liiketoimintaa pyörittää liittyen IT-järjestelmiin, sääntelyvaatimuksiin ja siihen sen tuotannon pyörittämiseen. Mutta nyt me ollaan sillä tasolla, että me on päästy niiden minimivaatimusten yläpuolelle ja meillä se uusi liikevaihto tuo lisää kannattavuutta ja me pystytään skaalaamaan tätä meidän kulupohjaa hyvin, jolloin sitä kasvua ei tarvita niin valtavan paljon, jotta päästään sinne parempaan kannattavuuteen. Mä sanoisin, että meillä on nyt jo sisällä asioita, jotka kasvattaa liikevaihtoa tässä jälkimmäisellä vuosipuoliskolla olettaen, että markkina säilyy ennallaan ja meillä on sisällä asioita, jotka kasvattaa sitä tulevaisuudessa ja riittyy tietenkin uusiin saatuihin asiakkuuksiin, uusiin startattuihin pääomarahastoihin, joiden palkkiot tulee sitten jälkijättöisesti kuitenkin. Ne ei näy vielä historiallisissa luvuissa. Just näin. Toi. Jos katsotaan tätä tuloskäännettä, niin teillähän on, tässä on niin kuin isossa roolissa ollut nämä perinteinen varainhoito ja perinteiset rahastot käytännössä, mitkä on saanut voimakasta vetoapua markkinan elpymisestä totta kai. Sitten tämä pääomarahastot, ne on ollut teillä strategian keskiössä jo pitkään. Ne on ollut ne kulmat, että olette halunneet, että niiden osuus nousee selvästi, mutta se on ollut aika tahmeeta se ylös. Jo kuitenkin se on ollut koko ajan pikkusodotuksia. Hitaanpäähän teidänkin kommentit on aika suoraan sitä, että se ei ole ihan mennyt sillä kulmakertoimella, kun olisi haluttu. Niin mikä siinä on kestänyt on ehkä se oikea kysymys. Odotukset sitten on tietenkin ollut itselläkin kovat sen suhteen, mutta se on vaativa laji, jossa täytyy löytyä se oma osaamisalue ja se oma erikoistumisalue ja omat osaavat tiimit, jotta me voidaan tehdä sitä luotettavasti, jotta me voidaan houkutella niin kuin isoja sijoittajia sijoittamaan meidän kanssa. Ja nyt mulla on semmoinen vahva tunne, että me on löydetty ne osa-alueet, jossa meillä on kilpailuetua ja erilaista tekemistä ja pystytään. Ja tänä vuonna kuitenkin meidän koko liikevaihdosta niin ollaan jossain varmaan 35-40% välissä niin kuin pääomarahastojen osalta, niin kyllähän se on jo merkittävä osa meidän liiketoimintaa.
Mutta tietenkin pitkällä aikavälillä tavoite olisi, että, tai keskipitkällä aikavälillä, että se olisi 2/3 liikevaihdosta ja sinne vielä on matkaa. Se on ehkä iloinen yllätys ollut, että se on niinkin hyvin tukenut meitä se perinteinen varainhoito ja me ollaan siellä pärjätty hyvin erilaisissa ulkopuolisissa tutkimuksissa ja saatu kiitosta meidän asiakkailta ja tuotteet on menestynyt hyvin. Se ei tietenkään nyt ole sitten, tai sanotaan näin, että se on ollut positiivinen asia siinä mielessä, että kuitenkin me uskotaan, että vaikkakin on lähtenyt vähän hitaasti, niin se pääomarahaston toiminnan kasvu sieltä kuitenkin tulee. Miten sitten tuo pääomarahastot vielä? Sehän on, jotta siellä kentässä pärjää, se vaatii selkeitä kilpailuetuja käytännössä. Se on, mitkä on ne teidän kilpailut sun mielestä, millä te ansaitsette paikkana siellä niin kuin laadukkaiden vaihtoehtoisten managerien joukossa? No me on tuossa kiinteistötoiminnassa niin haettu sitä nissiä jo jonkin aikaa ja löydetty se tämmöisestä value-add-toiminnasta, jossa me haetaan vähän pienempiä kohdekokoja ja vähän erikoisempia kohteita, jossa sitten tehdään vähän enemmän työtä, jossa ne sijoitustiimin ihmiset tekee vähän enemmän työtä sen oikean bisnesmallin ja ratkaisun löytämiseksi. Ja sitä samaa toimintamallia me ollaan nyt sitten viety tänne uusiutuvan energian puolelle, jossa meidän ajatus on, että me käytännössä toimimme jossain niiden kehittäjien, jotka kehittävät laitoksia, energialaitoksia ja isojen rahastojen välimaastossa ja autamme niitä kehittäjiä kasvattamaan niitä kohteita, sijoituskohteita siihen koko luokkaan, että ne sitten kiinnostaa isoja kansainvälisiä sijoittajia. Ja tässä tuntuu selkeästi olevan semmoinen nissi, jossa ei toimijoita vielä ole kovin paljon. Ja me ollaan nyt sitten kerätty sitä osaamista ja sitä henkilökuntaa sinne sekä kiinteistöpuolelle että tähän energiapuolelle, joka osaa tämän tyyppistä toimintaa nimenomaan tehdä ja uskotaan, että siinä kyllä meillä on niin kuin pysyvä kilpailuetu. Ja nyt teidän ensimmäinen tähän liittyvä rahastohan nytten starttas H1:lle ja se on se ensimmäinen happotesti sitten teille. Kyllä. Ja tietenkin siellä nyt ilahduttavasti voi sanoa, että siellä on jo muutamia sijoituskohteita, jotka on saatu sinne onnistuneesti tehtyä ja uskotaan, että ne nyt on ensimmäinen todiste siitä, että sen tyyppinen toiminta on mahdollista ja kannattavaa ja tulee sitten toivottavasti tuottamaan sijoittajille hyvät tuotot myöskin. Että siihen uskomme vakaasti ja uskomme, että siellä ei meillä ole edes tarvetta kasvaa valtavan isoksi, vaan siinä niin kuin nississä me voidaan tehdä sitä jopa vähän keskimääräistä korkeimmilla palkkioilla ja vähän pienemmässä kokoluokassa ja sitä kautta niin kuin silti saada niin kuin tämä kasvu toteutettua EAB:lle. Just näin. Sitten sä ilmoitit kesällä, että sä siirryt sivuun toimitusjohtajan paikalta. Jäät kyllä konserniin töihin, mutta lähdet tuonne pääomarahastojen puolelle kiihdyttää sitä kasvua. Uuden toimitusjohtajan haku on edelleen teillä kesken. Mitä te etsitte uudelta toimitusjohtajalta? Mitä ominaisuuksia? No kyllä mä luulen, että ne on tämmöisiä perinteisiä johtajan ominaisuuksia, eli hyvää henkilöjohtamista, hyvää tulosjohtamista, mutta myöskin näkemyksellisyyttä siihen, että mihin tämä toimiala on menossa, mitä tämä vastuullisuus tarkoittaa, mitä kaikkea sen vastuullisuuden ympärillä meidän pitää tavallaan tehdä, jotta me olemme siinä mielessä myöskin kilpailukykyisiä, kun asiakkaat sitä meiltä ja muutkin sidosryhmät yhä enemmän vaativat. Ja sitten me halutaan kyllä semmoista innostajaa, joka sitten saa meidät itse mukaan lukien niin pitämään hyvää juoksuvauhtia jatkossakin. Ja koska hyviä kandidaatteja on tarjolla ja varmasti löytyy oikein tyyppinen ihminen kyllä. Jäädä odottamaan nimitysuutisia tuossa. Kiitos Jani haastattelusta. Kiitos.